Morjens! On muuten hieno syysilta. Sellainen lempeä, mutta raikas syksyinen tuuli. Aurinko välillä vähän yrittää, jos näyttäytyy. On hienoa olla tässä nyt. Mutta, etten mä ihan lekotteluksi, niin varmaan aloittaa kertoa. Tänään tein puhua veden puhdistamisesta. Nimenomaan UV-valolla puhdistamisesta. Se on vähän semmoinen marginaalisempi juttu, että en ole kovin monella retkeilijällä nähnyt mukana semmoista härpäkettä, niin ajattelin vähän esitellä sitä, koska se on minun mielestä ei näppärä vaihtoehto kuitenkin. Niin. Joo, minä olen noin 3 vuotta käyttänyt tämmöistä Steripen Ultralight UV-valolla toimivaa vedenpuhdistajaa. Ja tää tepsii bakteereihin, alkueläimiin, lepoitioihin ja viruksiin. Ja se teho viruksiin on se, mikä erottaa tätä useimmista puhdistussysteemeistä, ei semmoista suodattimista. Toki on poikkeuksia, niin kuin Grail. Täällä luvataan tehoksi noin 99,99%, tai sitten riippuen öttiäisen tyypistä, niin siihen voi lisätä vielä jonkin ysin perään. Ja tämä ei siis suodata vedestä niin kuin mitään hiukkasia pois, vaan pelkästään niin kuin desinfioi sen veden tappamalla tai tekemällä lisääntymiskelvottomaksi niitä öttiäisiä siinä. Tästä on useita hieman erilaisia malleja. Tämä on kevein niistä. 71 grammaa mittasin tälle. Ja erot on lähinnä hinnassa, pikkasen koossa, jonkin verran painossa ja ennen kaikkea siinä, että millaista akkua nämä käyttää. Tässä on integroituna litium-ioniakku, lataus on USB-mikroportin kautta. Ja joissa on sitten AA-paristoja tai akkuja tai CR123 paristoja. Ja tälle on luvattu kestoksi 8000 aktivointia, eli siis 8000 puhdistuskertaa. Maksimissaan yhdellä kerralla pystyy puhdistamaan litran vettä. Ja sen jälkeen niin se lamppu mahdollisesti sanoo box. Ja yhdellä latauksella saa 20 niin täyttä puhdistuskertaa. Eli 20 kertaa 90 sekuntia, mikä on se perusaika, mitä tätä pidetään siinä vedessä. Okei, nyt meillä on vettä. Sivumenne sanoi, näkäätä usein tämmöistä kahvin kestosuodatinta. Tää pitää roskat ja pienet sammakat, mitä noissa nyt yleensä onkaan, niin ulkona. Sopii hyvin tähän mäkkeen siihen pannuun vielä. Tällä kun kourasee, niin ei tule roskia mukaan. Ei välttämättä, mutta ihan näppärä. Okei, minä näytän miten tää itse puhdistuslaite toimii. Eli tässä on tämmöiset metalliset sensorit. Ne kun puetaan veteen, niin tää käynnistyy automaattisesti. Niin näin. Mä ehkä zoomailen kohta vähän, niin näette noita valoja. Mut. Nyt se on päällä. Siihen vilkkuu tommonen vihreä merkkivalo. Ja sit kun se valo muuttuu kokonaan vihreäksi, niin sitten on valmista. Siihen menee 90 sekuntia. Ohjeessa sanotaan, että kannattaa pikkasen niinku huljutella tätä vedessä, että se sit niinku puhdistaa tasaisesti. Ehkä se on tärkeämpää, jos siinä vedessä on enemmän niinku jotain, jos se vesi on kovin samea tai muuta, että sitten se valo pääsee jokaisen hiukkasen taakse sinne, mutta nyt kuitenkin yleensä on pitää myös tapana niin pikkasen sitä huljutella. Minulla oli tässä uutena vaan semmonen vika, että kun tää niin valmistuu, niin se alkaa vilkuttaa merkkivaloa, että akku olisi niin vähissä. Mutta se ei oikeasti ole. Mutta kun tää toimii muuten hyvin, niin ei vitsi sitten palauttaa sellaisen takia. Että tää kyllä on kestänyt minua sen luvatun 20 aktivointia aina yhdellä latauksella ja iisisti. Ja mitähän tästä nyt vielä voisi sanoa? Tää on ehkä jollekin ihmiseen vähän silleen niin kuin henkisesti vähän, miten sanoa, liikaa odotella sitä hektisessä maailmassa sitä 90 sekuntia. Minä en ole kokenut kovin vaikeana. Minulla ei ole kyllä vaelluksia niin kiire ikinä, ettenkö ehtisi niin kuin käyttää sen verran aikaa niin kuin litran puhdistamiseen. Okei. Nyt on valmista. Niin kuin näkyy, se vilkuttaa punaista ja vihreitä
ei mukaan akku on lopussa, mutta oikeasti se ei ole. Ja noin, nyt tämän pitäisi olla ihan juomakelpoista. Se huono puoli syksyssä on, että äkkiä tulee hämärä. Pitää sitä vauhtia tähän. niin. Okei. Eli siis hintaa tällä on halvimmillaan reilut 60. Ja takuuta lappusen mukaan oli rajoitetusti 3 vuotta. Tehosta on hankala sanoa mitään. Niin valmistaja ilmoittaa, mitä ilmoittaa, niin siihen on vähän niin kuin luottaminen. En ole sairastunut ikinä juotuani tällä putsattua vettä. Yhden arvostelun näin, jossa oli käytetty tätä labrassa ja siellä oli vaan todettu, että okei, se niin kuin toimii noin yleensä ottaen, mutta ei siinä sanottu, että miten tehokas se on. Mutta kyllähän tämä konsepti on hyvin koeteltu. UV-valollahan puhdistetaan juttuja esimerkiksi sairaaloissa ja niin poispäin. Siinä mielessä luulisi toimiva. Minä olen ollut hyvin tyytyväinen tähän. Tämä on hyvin näppärä, kätevä ja tosiaan hyvin kevyt. Ja mitähän tässä olisi niinku huonoja puolia? No se, että hajosi tuosta se USB-liittimen suoja heti alkuunsa, että se saattaa helposti hukkua, jos sitä hypistelee. Mutta en ole joutunut reissulla juuri latailemaan, niin siinä mielessä tuskin sekään ongelma. Mutta jos se hukkuu, niin sitten sanoisin, että ei tämä kyllä niinku vesitiivis ole, että ei kannata vaiheessa tipauttaa sitä astiaa sitten, että muuten varmaan menee sinne elektroniikkaan vettä. Ja tietysti se merkkivalo, joka nyt ei ihan toimi optimaalisesti. Niin joo, tietysti kyllähän tuo vaatii sopivan astian. Et iso semmonen muki varmaan käy tai tommonen pannu tai kattila. Jotkut käyttää ihan niin kuin juomapullonkin kanssa. Tää ei ole siihen ehkä ihan paras malli, vaatii vähän isomman pullon, ehkä johonkin nalgeneen voisi mennä. Mutta jokin malli menee pienempi kallosenkin pulloon. Et ihmiset niin tökkää sen pullon sisälle, sit pullon ylös alas ja se on sen verran tiivis sitten siitä, että se homma toimii. Hyvä puoli tässä on tietysti se, että ei ole suoratinta, jota joutuisi vaihtaa, että ei niin tule käyttökustannuksia myöhemmin. Luulisin, että tuo 8000 aktivointi on kyllä sen verran paljon, että se enemmän se akku menee huonoksi, kun se, niin kuin se valo tai se lamppu hajoaa siitä. Alussa taisin mainita sen, että tämä on aika harvinainen kapistus yleensä, niin kuin minun nähdäkseni retkeily- ja vaelluspiireissä. Ja mä luulen, että se johtuu siitä, että moni ajattelee, että kun se on elektroninen laite, niin se ei sitten ole niin luotettava. Voihan se hajota. Mutta kyllähän toisaalta mekaaninen suoratinkin voi tukkiutua tai muuten hajota. Ja semmoista kyllä tiedetään ihmiset tapahtuneen, että ei sekään ole niinku semmoinen ihan takuvarma. En osaa oikein arvioida sitten, että kumman hajoaminen on todennäköisempää. Mutta jos ajattelee, että tuo hajoaa, niin minulla on aina mukana 10 vedenpuhdistustablettia. Niillä saa 10 litraa vettä. Ne painaa 2 grammaa, eli ei ole mikään ongelma kantaa niitä mukana. Ja ne on varalla. Sitten minulla on aina mukana joko risukeiti tai kaasukeiti. Siinä on toinen tämmöinen backup-juttu. Ja sen lisäksi on tulipaikkoja tai hätätapauksessa voihan nuotion tehdä muuallekin, jos nyt meinaa oikeasti nääntyy janoja. Ja sitten sen lisäksi on vielä se, että jos pääsee yhtään valikoin mistä juo, niin hyvin todennäköisesti pystyy sairastumatta juomaan ihan puhdistamatontakin vettä. Niin aika monta asiaa saa pettää, jotta sit oikeasti on pulassa sen takia, että toi kapistus hajosi. Jokainen tietysti tekee oman riskianalyysinsä, mutta minä olen miettinyt sen niin, että minä en lähde varautumaan ihan kaiken varalle ja ottaa kaikkea ihan varman päälle, että kun tosiaan sitten luultavasti selviytyy noilla muilla keinoilla sitten, jos nyt huonosti sattuisi käymään. Et silleen minä en ole kokenut sitä ongelmana, että se on elektroninen laite, joka sitten mahdollisesti voisi hajota. Joo. Mutta tämmönen tällä kertaa. Ensi kerralla saatan käsitellä kevyttä ja hengittävää sadevarustusta.
Mulla on siihen mielestäni hyvä ratkaisu. Sekin on vähän semmoinen harvinaisempi ratkaisu. Jostain syystä minä päädyin tekemään asioita eri tavalla kuin useimmat. Okei, palaillaan.